Joo, sitä ei olekaan vähän aikaa kerännyt tekemään mitään videoita, kun on kaiken näköistä. Tai yritetään parhaamme mukaan. Joo, vähän sateista on ollut viime päivät mökillä sekä täällä, niin kyllä tässä vesisateita on ollut. Pakko lähteä kauppaan hakemaan vähän suklaata. Tortilla lettuja unohtuu kauppareissulla. Nyt on pakko hakea. Muuten ei tuu tortilla. Ei osta mitään. Joo, ihan mukavaa. Ihan mukavaa tässä. Ihan hyvä, että on vähän viileämpi. Mikä siinä on? Mikä siinä on oksalla? Siellä täällä on siili. Mitä se siili tekee täällä? Täällä on kaiken näköisiä eläimiä. En ole siiliäkään nähnyt pitkiä aikoja. Ihan hyvä, että on siiliä täällä. Mikä? Niin, mitä siellä? Siili. Onko maito? Mikä? Joo. Mitä? Mene sinne, ettei kukaan aja sun päälle. Mikä siellä on? Mene sinne jo, ettei kukaan aja sun päälle. Se on kyllä aika vauhdikasta. Mene sinne jo. Hyvä. Joo. Mä en tiedä, täällä kyllä aika vauhdikkaasti mennä sähköpotkulaudoilla ja muilla. Joo. Lähikaupalle. Siili ja korppi. Siinähän on tämä video. On pääanti. Ja kyllähän toi tilaaja kantokin näyttää ihan hyvältä. On todella tyytyväinen. Kyllä niitä kumminkin tulee. Koko aika tipahtelee lisää. Kyllä se aina lämmittää mieltä. Mutta joo. Ei muuta kuin liian maloto pelaamaan tuossa kohta. Tän niitä tortilloja. Suklaa tänne. Mä oon pelannut Thinking City. Todella hyvä peli. Yksi parhaimmista peleistä, mitä on tänä vuonna ilmestynyt. Tää se. Mitä? Mä jatkan tästä K-kauppaa. On näihin kuvia tullut.